kahtatoko mitä löysin. Ajoin tietä ja ihmettelin, että tiellä oli lintu. Niin täällä on todennäköisesti auto alle jäänyt lintu, joka ei pääse lentämään. No, ei oo mitään hätää, en minä sulle tee mitään vaan. Mä ajattelin vaan kuvata, että vesilintu. No siivet poikki. Kyllä se pelottaa hirveästi. Tuhisoo vaan. Voi sinua. Jos siipi on poikki, niin se käy kööppilästi. Se on vapissu koko ajan. Pelkkää niin paljon. Tärissu. Se ei pääse luottaa suojavärityksessä. No.